Kyllä sinne meni. Pistettiin sen äijä ruotuun takaa, sääkeli tulee tänne aukoon päätä. Narise ja aukoon, eli aukoon päätä. Joo! Viimeiset kutskeneet voidaan ruveta ihastelemaan. Tässä se menneekin sitten niinku seuraava. En mä tiedä, ne oli aika pitkät, sen verran mä muista. Tämä saattaa mennä se 20 minuuttia. Mutta joo, oikeastaan loppukutskeneja vaan, että nämä on pitkät. Oletko sinä kunnossa? Oletko kunnossa? Ai okei, guys! Mitä tapahtui? Sinulla on darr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 
If FIFA 3's beginning its violent reaction. Clouder on siellä taustalla rokkarinella, että häntä saa mitään hätää. Vittu ollut mitään hätää, on sitä olla. Mä olisin tullut ruuttu, niin se olisi ollut siinä, vittu. Lopetatko nyt streamin? Ei, ei nyt vielä kuitenkaan, että ihan niinku aluksi katsotaan tämä ysi tuonne ihan loppuun asti. Kutskeneet ja kaikki sitten laitetaan. Katsotaan, että kauan. No sitten väittää, että on ainakin ehkä vähän reilu 2 tuntia striimin. Missä saa ruokaa? Niin! Someone fucking answer this question! Mistä saa ruokaa? Gratisum. Hei, sillimies, kiitos. Kiitos, kiitos. Niin. Ysi, nytkö se on loppu. Katsotaan, tosiaan. Sitten krediitit annetaan niiden rauhassa rullata. Sitten mä pian pienen tauon ja sitten palataan kyllä vielä striimaamaan lisää. Kyllä mä ajattelin, että tulen vielä jatkamaan striimaamista tässä tänä illalla. Nyt on semmonen fiiliskerta ollut, että nyt haluaa striimata, niin nyt silloin striimata. Ja mitä mä mietin, että niin mä otan tossa siinä, olisiko 10 minuutin tauko suurin piirtein, niin siinä tauon aikana rupean miettimään ja pohdiskelemaan, että mitäs minä teen elämälläni. Miettimään, että mitä ääniä mä rupean käyttämään seuraavaan Final Fantasy streaming projektiin, koska mä ajattelin, että nyt kun tässä meillä kuitenkin on ihan mukava määrä katsomua näin poispäin, niin ajattelin, että aloitetaan tuota Final Fantasy 7 seuraavaan. Se on niin perhana siisti. Tulkaa tänne syömään tässä samalla väsäälle hirvelihaa meksikonpatta. Oi helvetti! Scratch and fuck, vataiset! Unohtakaa kaikki, mitä minä äsken sanoin. Minä lähden syömään. Kyllä nimittäin kuulostaa aivan saatana hyvältä hirvelihaa meksikonpatta. Ai saatana viet. Hyvä maku kyllä. Jumalaut! Siihen ruisleipä ja vähän se ehkä jotakin voita ja sitten tuota juustua. Ai saatana. Ai saatana, että olisi kyllä hyvä. Vittu äijä osaa tehdä kyllä hyvää ruokaa. Hyvät valinnat. Food hype! Kyllä mikä hype! Jumalauta. Meinasin, että kylläkään minä jatkaa sitten riimaamista, mutta vitu, minä lähden syömään. mikrofoniakin hakataan samalla. Älä sille tee tollasia tarjouksia. Pian kyllä ryntää sinne tungen vaan näytöstä läpi. Joo, siis kato, kutsutaan porukkaa sinne. Nyt se on... Että se on niinku otettu tässä nauhalle, sen pääsee kahtoon YouTubesta sitten, kun tämäkin julkaistaan, niin siellä niinku joku päivä vaan illalla, kun tulee kotiin, niin huomaa, että mitäs vittu, että se on niinku tuo partanaama on tuossa ja sitten joku 300 tuntematonta ihmistä. Mitä helvettiä, mikä saakeli meetingi täällä on menossa tai joku saakeli getgo. Kainaloon mennään kaikki sillintikö syömään striimat siellä kolmista ja hölötetään mikkiin, niin pidetään vähäksi aikaa aina sitten mutella, että saa syödä rauhassa. Ollaan niinku tyyliin sitten, kun jatkaa syömistä, niin on niinku ruutu pysähtyy tähän, että ei vaan anneta mitään nappia näkyy, vaan että kun tyypit siellä syö ja naureskelle. Ja sitten 10 minuutin päästä, aina niin painas tuota X-säkin, no. Sitten taas 10 minuuttia syödä vähän aikaa. Vittu, alkaa tulla nälkä, vaikka tässä on 2 tuntia sitten syö. No onhan siitä jo 2 tuntia, jumalauta. Jumalauta! Nyt äkkiä. Joku rotinkin tähän hommaan. Maailman kerkeä pelastaa myöhemminkin. Joo, siis Trunksi lähtee pelastamaan pelastamisesta puhua. Eli se lähtee pelastamaan eeppisessä kutskeneessä tuota kujaa. Ei se on niin justiinsa. Puhuttiin ruuasta, niin jatketaan sillä linjalla. Epäilet pelkästään 3. Niin no voi se olla 3kin. Kuitenkin. Ei. Se on se, mistä on vitsailu välillä. En mä tiedä, mistä se vitsi sai alakuunsa, mutta jotakin vitsaili, että joo, rumumiitti. Ja sitten niinku aluksi oli vaan tarkoitus, että porukka ei käy mitään, mutta kun juomassa kahvit ja sitten saa lähteä, että no niin, menkään takaisin. Että en tiedä, mistä päin Suomeen tuutte. Siis aloitatko sen FF7 nyt kohta? Joo, sitten tämä nyt, kun katsotaan nämä loppuskeneet pien, sitten 10 minuutin tauon ja sen jälkeen aloitetaan Final Fantasy 7. Mistä mä äsken puhuin?
Niin, siitä, että ihan sama mistä päin Suomea olette tullut, niin olette kahvit ja lähdette, että no niin, hei hei. Mutta kyllä kai sitä nyt joku pienet rillipilekin voisi pitää siinä samalla vähän se äpöstä. Miettii porukat, että ihmiset tässä naapurit, että mitä helvettiä, että ihan hirviällä ja ihmisiä tuossa pihalla yhtäkkiä. Onko täällä joku markkina, että hei, kun tuota niin. Ajateltiin tuossa parille kaverille soitin, että vähän rillata, että kun oli hyvää kelikiä, niin mikäpä siinä. Joo. Joo! Shall we? Can I move on? Joo, muutaman tuhannen kilometrin juoksen tässä Suomeen. On se niin hyvä. No ehkä sitten tuota niin, ei nyt ihan pelkään kahvin takia kuitenkaan, että pitää kyllä käydä ruotitekin takaisin kuin pari päivää sitten ostin piffiä ja sitten joko riisit tai ronit lisäksi. Romu saat päättää, että kummat. Minkälaista piffiä sulla on? Onko tiedossa, että onko se justiinsa possua vai mitä se on? Mutta kyllä mä katon seiskan loppuun asti. En nuku tai syö ennen sen loppu. Okei. Ei nuku eikä syö ennen kuin se loppuu. No niin, no herranjestas. Tai jos haluaa niinku syömisen porukka käydä, niin eihän tuota nyt sillä lailla kiire ole. En minä tiedä. Mutta niin, siis mitä mä olin tuosta sanomassa tuosta ruoanlaitosta, että mitä itse enimmäkseen tykkää, niin justiinsa lihaa kun laittaa ensin uuniin, niin jos on mahdollista, ei se välttämättä aina, mutta jos on mahdollista, niin sitten laittaa justiinsa riisiä ja tai joskus jopa oikeastaan niin kuin ihan tavalliset perunakin menee oikein hyvin ja siihen ruskia kastike menee oikein hyvin. Sitten vielä jotakin omaa jotain, jos haluaa, niin ehkä sipulia leikkoa tai jotain vastaan. Oikein helvetin hyvää tullut. Mutta riisillä yleensä itsellä ainakin mennyt. Oikein Anna! Plus pitää käydä tankkaamassa vähän se jotakin vettä. Jotakin vettä, siis vettä tai jotakin juotavaa. Voisitteko jutella sitten kotona lisää nämä tyypit tässä? Lukki hiljaa ja huutakki! Porsan kassleria. Mikä vielä grillimarinadi? Oi herran pyrkillä. Oikein hyvä. Sininen kastike on parasta. Se on myöskin ihan. Grillimarinaadia, kyllä, kyllä. Älä kudeta niin semmosen pieneen slaissiin meikäläisikin. Kymmenen kautta kymmenen with rice. Juu. Riisin kanssa sitten, kun sinne riisisekkaan saa vielä oikein hyvin sen kastikkeen lopun näppärästi laitettua, että se imasee vielä sinne lautasella sen kastikkeen ne riisit, niin oi helvetti kun. Kun jotkut sanoo, että talk dirty to me, niin hienolla rallienglannilla vieläpä, niin itse sanoo, että talk food to me. Joo, mutta meikä poistuu takavasemmalle kokkaamaan, ja mitä hittoa, sininen kastike. Sininen kastike, siis sehän on, no, vitu jalakakulkutiet, not like that. Siis eikö se ole tätä, Star Knight voi varmistaa, mutta minusta tuntuu, että se on justiinsa tätä, mitähän semmoista, jotakin, mitä hemmetin alkoholia sinä esimerkiksi käytettiin tuomaan makua ja sitten lähtee tietysti se alkoholipitoisuus pois, mutta mitähän se nyt oli? Paina sitä X-nappia! Hetkinen. Peilattu, oh well. Laitetaanpa X-turpolle, niin ei tarvitse tätä ainakaan murehtia, kun keskittyy vahingossa aina välillä juttelemaan, niin vaispä mitä X. Pidetään pohjassa, kun on tämmönen hieno turbo näkyksi. Tuo on valoshow. Vilikkuuko tuo edes? Kai se vilikkuu. Mä tiiin. Se pitäis vilikkuu. Suolikaasu tiivistettynä. Haa, no sitten mä yhdistelin ihettä ihan johonkin muuhun väärin. Oh well. Se oli ihan sitten jotain muuta. Itse asiassa käyn hakkeen kermat kaupasta, että saa sossit riisin kaveriksi. Pitäisikö toi ostaa joku yksi olus, että saa marinoida silloin piffejä? Joo, sillä saa ihan hyvät marinaadit myöskin itse asiassa tehtyä. Se on ihan totta. Sitä hyvin harvemmin itse
tulee tehtyä, mutta silloin tällöin kun tulee tehtyä, niin se onkin semmoista harvinaisempaa herkkua. Ja kutskenee. Voi laskea ohjelma hetkeksi pois ja nautiskella. Hei hei. Jaa, no se oli pitkä kutskeni. Lisää X-spämmintää. Joo joo, mennäänpä tuonne niin äkki. Oo, ei mennä nuin äkkiä. Hyvä, että kerkes väistää. Vittu, että oli lähellä. Ei se nähtävästi sitten ollut tuota niin se sininen kastike, miksi minä en siihtellu. Eli semmoseen, mitä tyyli jossakin oikein hienossa ravintoloissa tehdään. Että nyt oli jostakin ihan muusta vissiin sinisestä kastikkeesta sitten kyse. Mutta yksi semmonen, mitähän siihen kastikkeeseen tuli, se oli justiinsa jotain oikein hienostunutta, että siinä oli alkoholia käytetty jonkinlaista viiniä, mitä ikinä onkaan mukana, että se alkoholi tietysti haihtuu, sitten tulee vähän makua mukkaa, ja mistä se sininen vuorostaa sitten siihen tulee nimeksi, niin sinihomeen juustosta kastikkeen mukana. Omituista joo, mutta koostumukseltaan ihan jees yllättäen. Noniin, JVP käy kaupassa. Moi! Well done, Neo. HK sininen kastike. Niin, no joo. Lisää vaan HK-lenkkiä, niin se on hyvä. Siinä on sininen HK-kastike. HK-SK. Jaha. Huomenta, poika. Oliko ne viimeiset loppukutskenet muuten ajoitettuja? Jos ne on ajoitettuja, niin mähän voin käydä sauhuilla tässä äkkiä. Sitten tästäkö päästään irti? Eiku kyllä siinä muuten taisi olla... Onko ne ajoitettuja, vai pitääkö niissä aina painaa X, että tulee menee eteenpäin? Pitääpä kahtua. Oletko kunnossa? No vittu, en ole! Saatana tappa melkein. Voi vittu, sinun edelläinen kanssa, tulepa mukaan. Mitä? Saat elää meidän kanssa uudessa maailmassa, it's a whole world out there. En minä. Tule vaan, minä tulen. Lyhykäisyys. Ai niin, että sinä tulet. Small talkia. Fast small talk. Kuja, please. Wake up. Nappasin korville sitä äijä. Muuten nämä lonkerat tulee ja... Niin. Lonkerat oppi huutamaan. Minulla headsettiin tuo otti, että ne huusi sillä lailla... En vaan aikaisemmin tuota huomannut, kun en oo tätä headsetin avulla aikaisemmin pelaannut. Weird. Okei. Ah, ei oo. Okei, tää ei ainakaan ollu ajoitettu. Tää siis on ajoitettu. Tämä ei ainakaan... Tämä on ajoitettu. Hidin. Hidin now. Kuulostikin mun lemmikkilonkeron huudolta. Oh, kappas perhän. No, samalla tässä nyt vaikka... Onko kukkaan muuten kahtonut Tuumilaaksoja? Joskus koskaan aikaisemmin Tuumilaakson tarinoita. Helekkari vietä ihan hauskoja. Jonkin aikaa myöhemmin. Yhtäkkiä vaan tuli tässä mieleen. Tuumilaakso jostain ihmeisyystä. Hei, Whisky! Hello, Whisky! Whisky meidi. Nimittäin Tuumilaaksosta muistui mieleen, että... Mitenpä se meni? Hetkinen. Miten? Tuumipeikko, mitä sinä teet? Käärin sätkää. Tai jotain tota lukaa. En muista enää. Saakeli vietä.
Ei se on justis. Sääkeli vet. Pukkihan se siellä. Nonni! Eikö ei tämä viski ollut? Tämä oli viskin lapsukainen vissinkin. Viski. Valko tämä viski? Oli viski. Viski san. Viskin pojan koltien. Herran perkele, viskillä on ollut kiirettä. I mean, look at this. Katokaa tuota kaikkia viskipaukkuja. No niin, nyt sanoit sen, mitä ei saa sanoa. Joo. Plus hienot musiikit. Herra jästäs. All the feels. Get all the feels. Kaikki feelsit yhtä aikaa niin saman tien. Can you believe this? Myös nähdä tämän pöydällä. La. Professional streaming fit facecamissa koko ajan näin edes nää meikäläisen pärästää tässä. Doomia, joo, no niin. Ainakin joku ties Doomit siellä. Pitäisikö käydä ostaa Galatiskilta mustekala ja syödä sitä, kun kerta safkasta puhutaan? Mustekala, no joo. Mitähän sen kanssa? Ei oikeastaan saa hahmottaa, että mikä sen kanssa voisi olla ihan hyvä, mutta siis kyllä oikeastaan testaamallahan se leviää. Harvemmin tullut itse asiassa sen kanssa mitään testattu aivan helekkarin harvo, että ehkä niinku kerran tyyliin viimeisen, mä tiedän, 4 vuoden aikana ehkä syönyt justiinsa jotain mustekalla. Ihan huvikseen halusi testata, kun oli kiinalaisessa käymässä, niin sieltä löytyy, että no kokeilla. Ihan, I guess. Oliko se kiinalainen? No kuitenkin ruokapaikassa kävi syömässä, what the... On aika hyvä sit sanoa tälle huoneelle, tälle miekalle, tälle pöydälle, tälle tuolille. Mitä kaikkea muuta siellä on? Tälle matolle. Tälle pöytäkoristelle, tälle lautaselle. On aika hyvä sit sanoa tälle katolle. On aika sanoa hyvästi tälle hyvästille. Joo. Vittu! Hopla! Mitä vittu? Hei! Moro. 10 minuuttia kuulostaa liian pitkältä tauolta. Se voi kuulostaa liian pitkältä tauolta. Siitähän minä en tiedä mitään, mutta se on minulle kuitenkin 10 minuutin tauko. 2 tuntia 15 minuuttia tällä hetkellä striimin. Jos tykkää kalasta, niin... Mitä? Balkanin rannikkoon taivas maan päällä. All right. Sieltä löytyy Fishu. No niin, Rex, ja se siellä. No niin. Good food not only delicious. But good food made with heart. And now I know, without a doubt. It's very important when cooking your 4 friends that Kingdom Hearts is light. Kyllä nämä taitaa olla kaikki ajoitettuja. Toivotaan, koska minä käyn ainakin hakemassa itselle tuosta vettä. Mulla on helekkari vietä janoa tällä hetkellä, niin minä hetkeksi tästä poistun ja laitan mikrofonin tuota niin... Äänestymällä minä tuun kohta takaisin, äläkä säikähtäkö. Do not spook. Hello.
Onks melkein pitänyt tällä kertaa kahtoa, että missä kohtaa tuo... alaako tämä ajoitetut nämä tekstipätkät, nämä viimeiset kutskeneet, että missä kohtaa se starttas, niin jos sais kahtoa, että onko näin nyt sitten kuinka pitkä tässä lopuus? Minä tuota... Ai niin, mulla on ollut se tyylinä, että kun lähtee pelin äärestä pois sitten, kun se on pelannut läpi, että laskee mikrofonin pöydälle, mutta mä en tiedä, että teinkö mä sitä live-striimiinsäkin, koska tämä on oikeastaan ensimmäinen striimi, jonka on saattanut nyt alusta loppuun asti päätöksi. Ne. En tiedä. Tärkeitä asioita miettiä. Lähdenkö pois vai jäänkö? Yksi asia, mistä mä olen erittäin tyytyväinen, kun mä oon tuota opsia tässä samalla aina välillä vilikuilu. Niin se sanoo, että aivan tasaisesti mennyt. Tyyliin ei ole paljon kertaakaan freimit tippunut, että laatu on pysynyt sillä lailla hyvänä. Toivon mukaan myöskin ihan sillä lailla hyvänä, että siitä saa selvää kaikesta, mitä tuossa tapahtuu, mutta jospa se nyt alkaisi löytyä oikein hyvät asetukset, vihdoin ja viimein, semmoiset, että niitä pystyy pitämään koko ajan. Ei tule mielellään semmoista mitään tökkimistä, ja jos meinaa tulla, niin se voi johtua ihan hyvin sitten Twitchin puoleltakin. Koska siellä on niin paljon noita isompia eventtejä tällä hetkellä välillä ollut käynnissä. Mutta joo, ihan oikein hyvin tuonne näyttää, kun ei ole freimitkään tippunut. Ai niin joo, ja meillä tulee se... Niin, Theatership, niin. Tämä äskenee tulee, mikä oli ihan peli alusakin. Teatteri-ilmalaiva tulee ja pidetään pieni show täällä. Mahdollisesti jälleen kerran avontopiokanari. Tai joku. It'll never be the same. Kun Drugs ei ole enää luonamme. Well, fuck my life. Oh. Nyt se alkaa. Minä oon ottanut sitä koko viikon, että pääsee kahtoon tämä elokuva. Noi. Ladies and gentlemen. Tänään on tarina miehestä ja naisesta, prinsessasta ja kuninkasta, Markuksesta ja rakasteatterista, kuningas Leosta, esipapasta ja kidnappauksesta. Yhdessä ne juoksee ja kävelee. Näen kuninkatar Garnetti Möltsi ja kaikki muutkin tervetuloa seuraamaan Avantepi ja Kanari. Nauttikää. Ai että nostalgia pomppii saman tien, koska niin hemmetin hieno musiikki taustalla. Vähän laittaa isommalle. Prepare your ears. Että kuulee muukki, koska on tää hieno. Ah, so good. Rexinkin suuntaan kauppa, no niin. Katsellaan. Kaksi minuuttia ja leffa loppu. Joo. No oli aika hyvä, oli. Käyn kahtoon kyllä huomenna uudestaan. Tosissaankin niinku lyhyet elokuvat, että joo. Thank you.
kidnappaus keskellä päivää. Damn. Tämä OST, herra jestas, tää on hieno. What a twist! Sitten vielä tämä viimeisenä skenenä ja valmistaudutaan kahtomaan krediitit. Se on siinä. Kyllähän tätä perhanaa hienoa oli jälleen kerran itse pelata. Pakko myöntää. Vähän se oli semmosia muutamassa vaiheessa niinku huomattavasti pidempiä taukoja tässä ysin kohdalla, mutta no ei se mitään. Loppuun asti kuitenkin pääsin, niin se riittää. Ja nyt kun näitä on alkanut siellä pikkuhiljaa ehtiä julkaistakin, niin samahan tää nyt ottaa ja tykitellä tällain niinku loppuun asti. Why not? Wow, ihme ääni bugittaa välillä. Jaketsu, ei se kuule mitään tässä vielä. Joo, ysi meni läpi. Mutta tossa krediitit kun lähtee rullaamaan, sitten meikäläinen sanoo Final Fantasy 9 ne tutut turvalliset sanat, mihin aina tyytynyt, kun peli lopettaa, pelaamisen lopettaa, sarjan lopettaa, videon lopettaa, sessio lopettaa. Mutta tämän päivän striimiä en kuitenkaan vielä lopeta. Mutta Final Fantasy 9 nyt, kun saatiin pakettiin, niin seuraavana, mikä aloitetaan tuossa pienen tauon jälkeen, niin aloitellaan Final Fantasy 7. Sillä ajatellut, että se on seuraava, jota itse haluaa alkaa pelaamaan. Jälleen kerran, pitkän aikaa halunnut sen aloittaa uudestaan pelaamaan, niin kyllä se on nyt aloitettava. Kyllä, Final Fantasy 9, herra jestas, hieno on peli. Vittu. Pukittaa tuo emulaattori välillä. Oi että. Krediitit lähtee sieltä pikkuhiljaa rullaamaan. Oh, fuck yeah. Remake-versio. Ei, ikävä kyllä remakeä ei ole vielä edes julkaistu. Harmillista sinällä. Vielä niinku... No ei, kolmosia muun muassa ottaa, että jospa siellä kuuluttais lisää infoa seiskasta remakeista toivon mukaan. Siitä ei ole vielä mitään sillä uudempaa infoa tullu. Mutta niin, sitten toivottavasti kun se mahdollisimman äkkiä tässä julkaista ja ilmestyy, milloin se nyt ikinä onkaan, niin kyllä se on yksi niistä peleistä, joka tulee itsellä hommattua.
No joo, mutta tosta niin... Jos tämmöinkin breikille lähtisi, joo. Pieni breikki tässä vaiheessa. Ajattelinkin, että nää... Justiinsa outrot ja nää... krediitit on justiinsa semmosia, että ne on oikeastaan perhana copyright-magneetteja suurin piirtein. Niin tässä vaiheessa mä yleensä sanoisin, että anna krediittien rauhassa rullata alusta loppuun asti, mutta tällä hetkellä kun ne tästä leikkaa kuitenkin pois, niin joo, se on niinku siinä. Final Fantasy 9 läpi, oikein mukavaa oli tämä pelata, striimata. PlayStation 4 on jo FF7 remake, ei oo. Sillä on alkuperäinen Final Fantasy 7, mutta se ei ole remake. Se ei tosiaankaan ole remake. Ei ainakaan se remake, mitä työstettä. Tästä voi jää inttää vaikka kuinka kauan. Mutta anyways, Final Fantasy 9 nyt oli siinä. Elikkä meikälän lähtee pitämään tossa nyt semmonen suurin piirtein 10 minuutin tauon ja sitten palataan Ryutu Final Fantasy 7 merkeissä. Olipa hieno. Tuohon loppuun vielä. Joo, eikä siinä. Mukava, että tyypit tuli seuraamassa. Samalta myöskin siellä kotikatsomuissa mahdollisesti tulevaisuudessa YouTuben puolella. Mutta eikä siinä tätä raarumukittaa kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne. Over and out.